Tervetuloa kaikille. Jos parasta 9. Olen muuttunut tosi paljon. Ja lähdetään se ulos. No. Kyllä se menee sitten. Joten näin. Missä mulla ei niin mä blokkasin. Okei. En saanut vielä siipiä, mutta olen saanut nämä jutut. Mulla oli äsken toinen maski, mutta mä vaihoin ne tähän, joten näin. Saatiin sitten tämmönen vartalo. Kiva vartalo. Mulla oli se Veellä, joka on nyt tupessa. Ja mä vaihdoin siihen maskin. Mä en tätä maskia vaihtanut, koska ei ollut myynnissä tai no sillä lailla vaihtamassa. Niin sitten otin sen yhden toisen maskin ja nyt mä sitten äsken kävin vaihtamaan tämän maskin. Niin, että tänään en tiedä, tuleeko tämmöstä todejuttua. No, tää katso. Mä tuun saamaan jouluna sitten. Mä kuvaan nyt tabletan. Mä tuun saamaan kameran joululahjaksi. Ja niin. Chromecast tulee, mutta ei tietokoneelta, koska mulla ei ole juttu. Mulla on niinku langaton verkkoyhteys, niin sitä ei pysty liittämään. Että eikä pysty sitten tulemaan tietokoneelta, mutta joskus saattaa tulla, jos me saadaan se netti vaihdettua. Mä maahan. Pari askelta ei tippu. Ja varustan jääkiekkoa Torniossa. Tiedätte, Matti 12, niin sen kanssa tulen pelaamaan. Koska meillä on Skypeihin yhteys. Niin. Ja tämmönen. Mä en ole mikään niinku silleen OP tässä. Pitäis kerätä vielä timantteja uuteen vielä. Sinne kestää jonkun verran aikaa. 2-3 viikkoa. Vai enemmän, jos pelaa vähän. Jos olisin tietokoneella, niin silloin kyllä tulisi videoita, mutta ei tämmöisellä tikkupuolella.
tällaista sairaan. Mä ostan vaatteita. Mä en tiedä miksi mä ostan niinku näitä vaatteita just, mutta ei oo semmoinen, kun mulla on nuo jouluvaatteet, jotka mä aivan hitin. Surkeita ne. No saatiinhan mä. Pari paitaa ja housut. 2 hattua. Jotka mulla oli. Ja sit jos saatais tuon musta paita. Sillä se olisi ihan OP. Mutta käyhän nämäkin. Tukkaa me ei saatu. Eikä se tarvitsenutkaan. Voi tarvitse. Niin. Maski pois. Isoveli tulla huutaa, että nyt me lättiin kiekkoa. Tämmönen video saattaa tulla sitten tällä kertaa. Ja näin. Koska mä aloittanut tän kuukausi sitten, niin siis vähän ette sitten ymmärrät, että mä en oo mikään mestaripelaaja, voi vittu. Huutaa tuolla. Ja se haittaa nyt. Oottakaa vähän aikaa. Mä otan vahingossa hatun päähän. Näyttää vähän hassulta. Mitäs ihmettä? Oho. Otapa pois. Okei. Tämmönen video tällä kertaa. Ja suspa. Ootkaa. Ei se toi. Hetkinen. Kohta. Ei minä vitsi mä. No niin, tämmönen video tällä kertaa ja muistakaa tykätä ja pietä kanava tietenkin. Joten se olisi moi moi.